Arabi Ahab, tuo sankari Aavikon. Hänen viitansa timantteja tihkuu säkenen, joka sormessansa helmisormus on. Ja aina päässään pitää turbaania hän sekä sapelin sivullaan. Ja Kalle on nimenä tuon kantakirja kamelin, jonka satulaan hän juuri nyt nousee. Ratsastaakseen salaiseen kohtaukseen, aavikon toisella puolella odottaa häntä Fatima, sultaanin koko haaremin hemaiselin tanssijatar. Hän on joskus iskenyt silmää Ahabille ja tietysti Ahab heti iski silmänsä häneen salassa sultaanilta tietysti. Ahab siis ratsastaa yön sysimustassa suojavassa syleilyssä läpi hiekka-aavikon. Ilmassa väreilee hänen hillitty, hallittu, miellyttävä äänensä hänen asiallisesti mainitessaan kamelilleen, että... Se on arabiaa ja suomeksi nasta pimu. Ja Kalle vastaa... Hän pysäköi Kallen huomaamatta Fatiman teltantaa. Hyppää maahan sukkasillaan hiipii ja sisälle kurkistaa. Siellä on Fatima sebranahka taljallaan. Ja tällä korvissa renkaat ja huulilla meikkiä silmissä leikki, oi oi. Ajatelkaa nyt, hyvät ystävät, siellä se kaunis Fatima lepäilee nakertaen somasti pienillä hampaillaan maapähkinää ja appelsiinia ja kiloa viinirypäleitä ja kahta kanan jalkaa ja kolmea makkaraa, maistellen suloa huulillaan kotikaljaa, kuunnellen soitantoa makkaradiosta, katsellen kivisiä ja sorasia TV:stä, lukien skandaalilehdet ja laulain, että oi muistatko sen maa? Ja Ahab ehdottaa hänelle kuiskaten. Se on arabiaa ja suomeksi. Joks twistataan, oi baby, oi baby. Ja Fatima sanoo ujosti. Hassu poika. Joopa joo. Suuri sheikki on arabi Ahab, tuo sankari aavikon.